Kiropraktiikan idea on saada hermosto toimimaan oikein. Eli tarkoittaa käytännössä sitä, että saadaan tämä viesti aivojen ja kehon välillä kulkemaan oikein. Mikä on kiropraktiikan ero esimerkiksi hierontaan? On se, että hieronnassa hierotaan näitä kiristyneitä lihaksia. Kiropraktiikan idea taas on se, että me hoidetaan sitä syytä, joka kiristää ne lihakset. Tai hyvin tyypillinen syy, minkä takia esimerkiksi kiropraktikolle tullaan, on esimerkiksi ihan vieläkin tämmöinen perinteinen selkäkipu. Tai sitten esimerkiksi niska-hartiasädy, vaivat, päänsäryt, migreenit, kaikki tällaiset asiat. Ja niihin me ollaan ihan spesialisteja. Eli käytännössä me pystytään korjaamaan sitä ongelman syytä, eikä niinkään pyritä vaan poistaa sitä kipua, vaan korjaamaan se syy, joka aiheuttaa sen kivun. Sun hartiat myöskin pikkasen kääntyy eteenpäin, mikä itse asiassa kertoo, että siellä on kireyttä tuolla rintalihaksissa, joka nimenomaan sitten tosiaan vetää, sanotaan, osa lihaksista kiristyy, on kiristynyt liikaa, osa taas on lyhentynyt, eli se tosiaan ei ole balanssissa tuolla tuo niska-hartiasädyn alla. Kiropraktiikka on tutkitusti erittäin turvallinen hoitomuoto. Se on myöskin erittäin nopeatehoinen ja kivuton, eli käytännössä ei satu ollenkaan, kun sitä hoitoa tehdään. Annoin tuolta sitten ihan varrentuna. Mä oon tietysti tässä. Monta kertaa kuulee sitä, että ihminen sanoo mulle, että okei, mä oon pystynyt lopettamaan ton särkylääkkeiden syönnin kokonaan. Mä en syö enää mitään lääkkeitä. Mulla on oikeasti vaan niin hyvä olo, että mä en tarvii enää niitä lääkkeitä. Mikä on meidän tää slogan, että kiropraktiikkaa sitä ei voi selittää, se pitää itse kokea.